Good morning, everybody, ladies and playboys. Happy Easter in the 2 days. Joo, se olisi sitten kaffe time. Hyvää huomenta vaan, ja se olisi toinen pääsiäispäivä sitten käsillä. Mennään tästä, mutta et valitettavasti nyt näe mitään, kun on kädet niin pörkäneen täynnä. Kädet on niin täynnä, että tästä ei pääse oikein liikkumaankaan kunnolla. Kamera toisessa kädessä ja kahvi toisessa kädessä, ja on kädet niin täynnä, että ei tästä oikein pääse liikkumaan kunnolla. Mennätkaa se hetki, kun mä tästä pääsen tästä eteenpäin. Hitto, kun kädet on niin. Käsiin ei mahdu mitään. Se on aina, se on nopeasti kädet täynnä. Jos saatat jotain käsille, niin sulla ei mahdu mitään käsiin. Se on hetken päästä. Ihan kädet täynnä on. Missäs ne nyt oli? Mun pitää nyt ottaa. No missä ne on? Saamari. No missä ne nyt on? Perhana kun ei. No, tulkaa nyt piru sieltä nytte. Noin. Pitää saada villastesukat jalkaan tässä partsi. Parvekkeella on vielä kylmä. Tässä on vielä viileä tässä parvekkeella, niin tota. Noin. Nyt alkaa ryyti kirjoittaa, kun saadaan. Niillä on 2-2 omat villasukat jalkaan. Kiitos vaan villasukkien tekijälle. On niin loistavat villasukat, että ei voi muuta sanoa. On kyllä niin 5/5, että lähtee. Joo, tästä polkastaan nyt toinen pääsiäispäivä sitten käyntiin. Ajatelkaa, toinen pääsiäispäivä. Mun piti laittaa luostaria tohon. Kun siinä on semmonen haaveri. Siinä on semmonen finni ollut. Mä sitä laitoin semmoista aidetta siihen, sitä mä raksin sitä ja leikkasin siitä sen kohdan tuolla kynsisaksilla. Se vähän vuoti verta pikkusen, niin minun on pakko laittaa laastari, kun se on niin iljettävässä paikassa. Joo, tästä polkasta on nyt toinen pääsiäispäivä käynti. Eikä täällä paljon olisi tuule kuin tonne kattoon. Aika tyyntä näyttää tuolla kaukana. Tuolla kaukana, tyyntä näyttää olevan. Tälle ei sinne päästä niin lähelle kuin sillä meikäläisen Panasonic videostokameralla päästään sinne tonne asti näyttää, että kuinka tyyntä se on, niin se oikein huokuu tai zoomaukset menee sinne näppärästi. Mutta tää ei sinne taita tämä kamera. 32-12 välinen objekti, ei sillä paljon zoomailla minnekään. Mut joo, semmoista. Kahvit naamariin ja elämä, aurinko hymyilee ja elämä hymyilee, kun toinen pääsiäispäivä on käsillä täällä. Toinen pääsiäispäivä käsillä. Täällä on vähän viileä tässä, mutta ei anneta sen viileyden haiteta, vaan otetaan toi aurinko vastaan, kun se lämmittää mukavasti. Ai että se mukavasti lämmittää, toi aurinko lämmittää. Nyt joo, aurinko alkaa lämmittää ja sellaista. Linnut laulaa ja kaikilla on mukavaa ja sellaista. Ai että. Kulta-Katrinan tumma paahto vaan maistuu vaan makialta täällä, ai että. Sellaista. Mut joo, ei tässä mitään. Kaikki on 5/5 ja ei muuta kuin tsemppiä kaikille. Mennään tuohon sisään juomaan kahvit ja pistää videot katseluun ja katsellaan jotain videoita sitten tosta voisi katsoa ja sellaista. Jos on hyvä, kun tuolla on noita videontekijöitä, jotka arvostelee tällaisia kameroita. Tällaisia digikameroita, kun ne arvostelee
ja antaa oman arvion, minkälainen on hyvä kamera, minkälaisella kameralla saa minkälaisia kuvia ja tällaista, niin se on hyvä, että niitä on semmoisia arvostelijoita siellä, jotka tekee videoita ja tommosta, niin se on tosi hyvä juttu, niin voi niitä sitten itse fiilistellä niitä videoita, kun ei itsellä ole sellaisiin kameroihin varaa, niin niin voi sitten itse fiilistellä niitä kameraputkia ja tämmösiä, kun ei itsellä ole semmoisiin varaa, mutta hukku noi aurinko, mutta hukku nämä Aperollin suojapussukka multa hukku, se varmaan on autossa, mutta kai se jäi autoon, se jäi, mutta siitä, ei siitä sen enempää, niin sen takia se on hyvä, että semmosia kanavia löytyy, mitkä arvostelee noita tällaisia kameroita, ne ei hirveesti tällaisiin kameroihin, ne ei hirveesti keskity. Niin kuin mikä tässäkin käsi, tämmöseen, tällaisiin kameroihin, mikä tässäkin on tää Panastesonikki, tämä. No ei se nyt jostain syystä täytyy katsoa, miksi tää kamera ei tarkenna. Jostakin syystä nyt tää tarkennus on. Onks tää nyt manuaalitarkennus vai... Vai mikä tässä mättää, kun kuva ei tarkenne. Ei se saa siitä tarkennettua. Se koittaa se tarkentaa, mutta kun se ei saa siitä tarkennettua. On se nyt perseestä. No, ei sille nyt voi mitään, kun se ei tarkenna, eli se ei tarkenna. Minun täytyy asetukset katsoa, mitkä asetukset mun on piellä tässä nyt. Kun mä yritin nimeä näyttää, niin se ei saa kiinni sitä mitään. Se on vaan suttunen kuva. Se vaan menee nyt, se tarkentii tonne. Se on jännä, kun se ei voi tähän lähelle tarkentaa nyt jostain syystä. Mä en tiedä, mikä tässä asetukset tässä on nyt päällä. Mun täytyy vaan tarkistaa, mitkä asetukset tässä on päällä. Jos mä laitan sen näin, niin kyllä se tarkentaa näin. Mutta sit jos mä tuon lähemmäs, niin sit se ei tarkenna ollenkaan. Mut joo, tarkoitin, että tämmönen... Tää nyt sitten on tarkennas nyt pirulauta siinä, kun et sä osaa. No ei se sitten tarkenna, niin ei se tarkenna, eikä sille nyt jäädä takertuun. Jäädä yksityiskohtiin, näihin yksityiskohtiin, niin tällaisia ei kukaan arvostele. Erilaisia tällaisia videokameroita, jotka on videokameroita. Niin tarkoitin, että kukaan ei tällä niin kuin videokameroita ei kukaan arvostele ja testaile. Vaan ne on enemmäkseen ne on noita järkkäreitä, järjestelmäkameroita ja semmoisia tällaisia pikkupokkareita, millä valokuvia otetaan, niin sellaisia arvostellaan. Mut joo. Ei tässä nyt mitään sen kummempaa, kyllä mä oon tyytyväinen tähän kameraan kyllä, mutta ei tästä kamerasta sen enempää, mutta nyt polkaistaan tämä, niin kuin tämä käytiin, tämä toinen pääsiäispäivä polkaistaan sitten tulille, niin sellaista. Joo, mitäs tässä muuta, ei tässä oikeastaan mitään sen kummempaa, niin katsotaan sitten minkälainen päivä tässä on kehittymässä tälle päivälle. Eli minkälainen päivä tälle päivälle on kehittymässä. Mutta joo, ei meikäläisillä muuta kuin tsemppiä kaikille ja oikein mukavaa toista pääsiäispäivää. Ja montako munaa, oletko pääsiäismunia syönyt? Minä en ole syönyt ainut, nyt en ole pääsiäisenä syönyt pääsiäismunia, enkä ole syönyt näin pääsiäisenäkään. Mämmiä en ole syönyt, kun mämmikiintiö on syöty jo ennen pääsiäistä. Söin mämmiä kauan aikaa sitten. Tän vuoden mämmit on syöty jo kauan aikaa sitten, niin ei tässä sen ihmeempää. Niin katsellaan sitten, miten tää tästä etenee tää päivä, niin semmoista. Mut joo, ei muuta kuin tsemppiä kaikille, oikein mukavaa toista pääsiäispäivää kaikille. Ja katsellaan taas, miten tästä lähdetään liikkeelle. Et minkälainen päivä tästä tulee näihin kuviin ja mukaviin tunnelmiin. Oikein mukavaa toista pääsiäispäivää kaikille. Katsellaan ja näkyy, minkälainen tästä tulee.
Kiitos vielä kerran lahjoittaneille kahvista. Täällä juodaan oikein mukavaa, oikein huikeita kahvia juodaan. Ja kyllä se siitä. Ei muuta kuin tsemppiä kaikille. Oikein maukasta ja mukavaa tsemppiä kaikille näihin kuviin ja tunnelmiin.